Jotenka nyt on oikeasti, minulla on suuri ilo ja kunnia antaa puheenvuoro historian dosentti Krista Steinbylle, joka pitää meille tämän illan esitelmän otsikolla Herodotos Egyptissä. Krista, ole hyvä. Kiitoksia kutsusta. Tämä esitelmä siis pohjautuu tähän kirjaan, joka hiljattain tuli markkinoille ja joka siis yleisesti käsittelee Herodotosta, kuka hän oli historian kirjoittajana ja sitten siihen liittyen, että miten se myöskin koskee hänen käyntien Egyptissä ja mitä hän kertoo Egyptistä ja miten se on myöhemminkin ollut sitten antiikissa ja myöhemmällä ajalla olennaista tietoa, että mitä nimenomaan Herodotoksen kautta tiedetään Egyptistä. Esityksen sisältö on tässä näin lyhyesti hahmoteltuna ja olennaista on siis tämä Herodotoksen Egyptin matka ja sitten nämä moninaiset syyt, miksi Herodotos lähti Egyptiin ja mitä hän sitten kertoo yleisesti aiheesta ja sitten lopuksi käsittelee muutamia Herodotoksen huteja ja mistä ne mahdollisesti johtuvat. Ja tässä ihan alussa sitten kerron nyt lyhyesti ensinnäkin siitä, että kuka Herodotos oli ja mitä kaikkea hänen historiateoksensa sisältää ja tietenkin työn taustat, koska on tietenkin ajateltava, että näin valtava järkälemäinen historian teos, niin sehän ei ole syntynyt tyhjästä, vaan sillä on oikeasti iso tausta, joka vaan pitää ottaa esiin. Ja tässä nyt on sitten Herodotoksen pysti. Tämä on 100-luvulta roomalainen marmorikopio. Ja tässä on sitten hyvin lyhyesti tätä Herodotoksen elämäkertaa. Eli ensinnäkin näin moderneilla termeillä määriteltynä, niin häntä voidaan pitää poliittisena pakolaisena. Hän oli siis syntyisin Vähän-Aasian Halikarnassoksesta, joka on nykyisin Turkin rannikolla sijaitseva Bodrumin kaupunki. Ja siellä ilmeisesti hän kuului yläluokkaan. Hänen isänsä joku läheinen sukulainen niin oli nimenomaan mukana tällaisessa paikallisessa toiminnassa, jossa pyrittiin saamaan paikallinen Persian asettama tyranni pois vallasta. Ja se päättyi sitten huonosti, se päättyi tämän sukulaisen kuolemaan, niin sen jälkeen sitten Herodotos vanhempineen ja velineen sitten pakeni Halikarnassoksesta ja siirtyi Saamoksen saarelle. Ja se on nyt sitten oikeastaan se alku, se ensimmäinen siirtymä tässä Herodotoksen monipolvisessa elämässä, miksi Herodotos lähtee, miksi Herodotos matkustaa. Ja Herodotosta voidaan hyvällä syyllä pitää maailmankansalaisena, joka on nyt sitten käynyt ainakin Egyptissä, Mesopotamiassa, Mustalla merellä, asunut jonkin aikaa Ateenassa nimenomaan sen kultakauden aikana ja sitten myöhemmin siirtynyt Turioihin, joka on Etelä-Italiassa sijainnut nimenomaan Ateenan johdolla perustettu siirtokunta. Ja sitten näistä kaikesta on esitetty tietenkin teorioita siitä, että mitä hän olisi tehnyt ja koska, mutta koska hän ei itse kerro sitä ja nämä arviot ovat aina yleensä sellaisia, että niin kun pidetään kiinnekohtana jotain toista vuosilukua, joka sekään ei ole varma, ja siitä yritetään johtaa jotain muuta tietoa, niin sehän ei toimi. Joten on parempi sanoa yksinkertaisesti niin, että matkojen ja siirtymisten tarkkoja vuosia ei tunneta. Ja sitten Herodotoksella on 2 valtavaa titteliä. Ensinnäkin se, että hän on historiankirjoituksen isä, ja sitä aion nyt tässä seuraavaksi myöskin selittää, että mihin se perustuu. Ja sitten tämä toinen suuri meritti hänellä on se, että hän on saman tien myöskin kansantieteen perustaja. Ja käsittelen sitäkin tässä kohtaa. Ja tämä kartta nyt, näkyykö teille muuten tämä nuoli? Näkyy. Joo, niin tämä kartta nyt, tätä voi katsoa ihan yleisesti oikeastaan koko esitelmän kannalta. Siis tämä on siis kartta siitä, että minkälainen on Akmenidien valtakunta noin vuonna 500. Eli kaikki saa alkunsa täältä Persian alueelta. Sieltä lähtee laajeneminen käyntiin, sitten, eli Kyros toisen ajalta. Ja sitten me tulemmekin jo seuraavaksi Kambyseen, joka valloittaa Egyptin. Ja siinä aikana sitten niin, Persia ottaa valtaansa Egyptin ja siitähän Herodotoskin sitten kirjoittaa. Ja sitten näitä myöhempiä hallitsijoita, jotka ovat kreikkalaistenkin kannalta tärkeitä, niin siellä on ensinnäkin Dareios, joka ryhtyy taistelemaan Ionian rannikon kreikkalaisia vastaan, ja sitten on Xerxes, joka oikeasti sitten tulee täältä yli ja pyrkii valloittamaan Manner-Kreikkaa. Ja muuten tässä tarinamme kannalta olennaista on tietenkin tämä Halikarnassoksen kaupunki täällä. Tämä on siis tämä Herodotoksen syntymäpaikka. Ja sen yläpuolella on Miletos. Miletos on siis kuuluisa siitä, että siellä luonnonfilosofia nimenomaan lähti kehittymään.
Ja sitten jos puhutaan Herodotoksen matkoista, niin katsotaan ensin tätä Egyptiä, niin sitten voidaan ajatella, että Egyptissä hän olisi kulkenut nimenomaan Niiliä hyväksi käyttäen, mahdollisesti jopa elefanttiin saakka. Tästäkin on erilaisia teorioita, miten kauas hän on mennyt siellä, ja palaan niihin kohta. Ja sitten tyypillistä hänelle Herodotoksen matkoillehan on se, että me emme tiedä esimerkiksi sitä, että miten hän on tullut ja mistä hän on tullut Egyptiin, että onko hän mahdollisesti purjehtinut rannikkopurjehdusta Egyptiin, mikä olisi luonnollinen tie. Me emme tiedä sitä, koska hän ei koskaan kerro siis matkoistaan sillä tavalla, että hän puhuisi, että missä hän on aamulla herännyt ja mihin laivaan hän on sen jälkeen lähtenyt ja mitä sitten tapahtuu. Vaan hänellä on tällainen toisenlainen lähestymistapa asioihinsa ja sitä kautta niin nämä ovat enemmänkin sellaisia sporadisia tietoja, mitä hän milloinkin antaa meille. No sitten toinen paikka, jossa hän on käynyt, niin se on siis Mustanmeren rannikko. Täällä varsinkin tämä läntinen puoli ylös Olbian saakka, niin se on ollut kreikkalaissiirtokuntia. Ja aikaisemmin jo mainittu Miletoksen kaupunki, niin sehän on nimenomaan vastuussa tästä kaikesta kreikkalaisasutuksesta, mitä syntyi Mustanmeren rannikolle. Ja tältä Herodotos kertoo näitä purjehdusmatkoja sitten, että paljonko kesti päivämatkoissa purjehtia täältä Byzantionista, eli tämän tavallaan Mustanmeren suulta sitten tänne itärannikolle, tai puolestaan paljonko kesti purjehtia täältä eteläisimmästä kärjestä tänne pohjoisimpaan mahdollisimman lyhyistä reittiä pitkin. Ja siitäkin sitten tutkijat miettivät, että onko hän oikeasti käynyt siellä vai onko hän vaan ollut muuten hyvin kiinnostunut siitä, että hän haluaa selostaa, miten purjehdusmatkat etenevät. Ja sitten on tämä kolmas tärkeä paikka, missä hän tietenkin on käynyt, eli tämä varsinainen Persian alue, ja siellä hän selostaa tätä reittiä, joka menee Sardiksen kaupungista tänne Suusaan saakka. Ja siitäkin sitten tutkijat ovat kovasti keskustelleet, että mikä on matkan pituus ja onko se oikeasti mennyt niin kuin Herodotos sen kertoo. Mutta sitten ehkä olennaista on se, että jos Herodotos on, Babylonisssa hän on ilmeisesti todellakin käynyt, Babylonin kaupungissa, joka on tuolla, siitä hänellä on pitkä selostus. Ja sitten hän on, mahdollisesti hän on sitten käynyt vielä mennyt Suusaan saakka, vaikka ei hänellä oikeasti ole siitä mitään sanottavaa sen enempää. Ja sitten on huomattavaa se, että tämä Persepoliksen kaupunki, joka oli Dareioksen perustama ja hyvin, hyvin tärkeä siis Persian valtakunnassa, niin sitä tässä Herodotoksen kirjassa ei mainita laisinkaan. Että sitä ei kerta kaikkiaan ole olemassa, ei historiallisten tapahtumien kerronnan kannalta, eikä sitten sen kannalta, että Herodotos itse olisi käynyt siellä, niin että hän kertoisi siitä mitään sen enempää. Eli tämä on nyt siis sen aikainen maailma, jossa me liikumme, ja tässähän on olennaista se, että Herodotoskin siis syntyi ja oli oikeasti Persian valtakunnan alamainen. Ja tässä on lyhyt hahmotelma siitä, että mitä tämä historia, eli historiateos, mitä se sisälsi. Eli se on nimenomaan, siinä siis lähtökohtana on selostaa Herodotoksen kreikkalaisille lukijoille, minkälainen on tämä Persia, joka valloittaa muita maita ja koko ajan vaan laajenee ja lopuksi uhkaa myöskin kreikkalaisia. Eli Persian valtakunnan vaiheet ja valtion kasvu siihen saakka kerrottuna, kunnes persialaiset sitten häviävät kreikkalaisille vuonna 479, eli jolloin nämä niin sanotut persialaissodat päättyvät, ja sehän on samalla se hetki, jolloin Persian valtakunnan laajeneminen pysähtyy. Ja nämä hallitsijat, joita Herodotos tässä käsittelee, niin siellä on siis se Kyros, joka aloittaa tämän voimakkaan Persian laajenemisen. Sitten siellä on Kambyses, joka nimenomaan laajentaa Persian vallan Egyptiin. Ja sitten siellä on Dareios ja sitten siellä on Xerxes, jotka molemmat taistelevat kreikkalaisia vastaan. Ja sitten on vielä Artaxerxes viidentenä, joka oli hallitsija silloin, kun Herodotos syntyi ja kun Herodotos oli nuori. Ja sitten jos luonnehditaan sitä, että mitä historia on teoksena, niin ennen kaikkea sitten tietenkin on sotahistoriaa, koska siinä kuvataan nimenomaan Persian jatkuvia laajenemisia milloin minnekin. Ja erityisellä huolella siinä kuvataan sitten tätä sotaretkeä kreikkalaisia vastaan. Kun siis historiateoksessa on periaatteessa 9 osaa, niin niistä 3 viimeistä, eli 7., 8. ja 9. kirja, niin nimenomaan käsittelee sitä, miten kreikkalaiset kohtaavat persialaiset, miten kreikkalaiset liittoutuvat keskenään ja onnistuvat pysäyttämään persialaisten etenemisen. Eli siellä on puhetta varustautumisesta, diplomatiasta, ja sitten siellä on taistelukuvauksia. Ja sitten Herodotos on tavallaan patriotti tietenkin, että hän pitää kreikkalaisten puolta persialaisia vastaan, mutta toisaalta niin
hän myöskin sanoo hyvin räikeästi ja selvästi ottaa esille kaikki ne tilanteet, joissa ilmenee kreikkalaisten kyvyttömyys yhteistyöhön ja kuinka se monessa kohdassa antaa tällaisen etulyöntiaseman persialaisille. Ja tässä nyt on mainittu nämä kaksi, eli Laadeen taistelu käytiin Miletoksen edessä, se oli meritaistelu ennen kuin persialaiset sitten meritaistelun voitettua, niin pääsivät Miletoksen kaupunkiin ja sitten kukistivat sen, ottivat sen haltuunsa ja sitten tarkottivat Miletoksen asukkaat sieltä. Eli niin kuin Herodotos sanoi, että Miletos jäi tyhjäksi miletolaisista. Eli kysymyksessä oli suuri kansansiirto. Ja siinä Laadien taistelussa nimenomaan oli kysymys siitä, että näiden yhdistyneiden kreikkalaislaivastojen, siellä oli siis laivoja useista kreikkalaiskaupungeista, niiden olisi pitänyt pystyä sopimaan asiat, että miten taktiikka toimii, ja niiden olisi pitänyt suostua harjoittelemaan kunnolla, mutta sitten kreikkalaiset rupesivat kapinoimaan tätä jatkuvaa harjoittelua vastaan. Ja sillä seurauksella, että osa kreikkalaisista suorastaan lähti kotiin ennen taistelun alkua. Eli se suuri liittouma, joka oli rakennettu persialaisten pysäyttämiseksi, niin se ei koskaan toteutunut. Ja sitten Herodotos antaa herkullisia kuvauksia myös siitä, miten tietyt kreikkalaiset kaupunkivaltiot ihan kylmästi vain laskelmoivat sitä, että jos Persia kuitenkin voittaa tämän taistelun, niin sitten persialaiset muistavat pahalla sen, että he olivat siellä mukana, josta seuraa heille vaikeuksia, joten on parempi lähteä suoraan kotiin ilman, että yritetään edes taistella heitä vastaan. Ja Herodotoksella on sitten monta herkullista tilannekuvausta tästä, ja sen seurauksena tietenkin, kaiken seurauksena oli siis se, että siis kreikkalaiset hävisivät tämän. Ja sitten, toinen vastaava esimerkki on Sisiliasta, jos on kreikkalaiset myöskin sitten nimenomaan Xerxen aikana niin lähtevät hankkimaan apua, koska Sisiliassahan oli monia vauraita tällaisia kreikkalaisia siirtokuntia. Ja sieltä olisi hyvin voitu saada miehistöä ja laivastoa ja kalustoa ja apua persialaisten lyömiseen. Mutta siellä taas ongelmaksi tuli se, että sisilialaiset ryhtyivät riitelemään keskenään siitä, että jos sieltä tulee joukkoja, niin kuka sitten saa johtaa niitä. Ja siitä he kehittivät mahtavan arvovaltakiistan, joten siitäkin seurasi se, että Sisiliasta ei saatu apua. Ja tällaisia vastaavia esimerkkejä Herodotos nyt siis ottaa esiin, että toki hän on kreikkalainen ja pitää kreikkalaisten puolta, mutta hän myöskin tuo selvästi esille sen, että milloin tämä kreikkalaisten yhteistyö ei oikein toimi. Ja muuten siis tämä Herodotoksen kirjahan on hieno siinä, että se koko ajan niin kuin valaisee kreikkalaisille lukijoille nimenomaan niitä alueita, joita kreikkalaiset eivät ehkä muuten tunne hyvin. Eli aina kun persialaiset ovat valtaamassa jotain uutta aluetta, niin siis Herodotos ei kerro vain siitä, miten se valloitetaan, miten persialaiset saavat sen haltuunsa, vaan hän samalla kertoo sitten kaikkea siitä alueesta. Siis kasveista, eläimistä, luonnonvaroista, tavoista, kaikesta, mitä hän on nähnyt siellä, ilmastosta, topografiasta, aivan kaikista. Ja tätä nimenomaan Egyptin, Skyyttien, Persian valtakunnan läntisten alueiden suhteen. Eli tästä päästään siihen, että miksi Herodotosta voidaan pitää myöskin kansantieteilijänä, koska hän huolellisesti kuvaa kaikkea, mitä on. Ja tässä luokassa nyt erikseen on siis tämä Babylonin kuvaus, joka on hyvin perusteellinen. Ja niin kuin jo mainittiin, niin Persepolis on Herodotokselle tuntematon kaupunki. Ja sitten tällä Herodotoksella niin hänellä on oikeasti 3 taustaa työlleen. Ensinnäkin on Homeros, joka on tämä kaikkien kreikkalaisten tuntema, eli Homeroksen Ilias ja Odysseia, joka siis käsitteli tätä myyttistä Trojan sotaa ja kuinka kreikkalaiset lähtevät sinne pelastamaan ryöstettyä kreikkalaista kuningatarta. Ja joka tarun mukaan kesti 10 vuotta ja sitten se Odysseuksen kotimatka kesti toiset 10 vuotta. Ja tässä Homeroksen kertomuksessahan niin se on täysin kreikkalaisten historia ja siinä Jumalilla on suuri rooli. Jumalilla on suuri rooli esimerkiksi siinä, että Herodotos jatkuvasti kertoo taistelukentän tapahtumista, mitä tapahtuu päivän aikana, ja sitten hän siirtää kuvakulman jumalten keskuuteen, Olympokselle, jossa jumalat, jotka ovat valinneet puolensa 2 osapuolen välillä, niin kuinka he keskustelevat keskenään ja väittelevät siitä, paljonko on luvallista auttaa kutakin osapuolta. Eli siinä on niin kuin jatkuvasti se, että jumalat sekaantuvat ihmisten elämään ja mitä sitten tapahtuu. No, siis Homeroshan on tällainen koulujen ja taiteen materiaali ollut antiikissa, jonka kaikki tunsivat. Ja sitten Herodotos tietenkin tuntee tämän hyvin laajan ja velvoittavan taustan, joka kaikilla kreikkalaisilla on, mutta siis Herodotos käsittelee sitä nimenomaan historiana ja niin kuin kriittisesti nähtynä, että hän ei missään nimessä niin kuin usko kaikkea, mitä siellä on. Ja sitten ylipäänsä Homerokselta, koska tämä Ilias ja Odysseia on nimenomaan sotakuvaus, niin sieltä tulee tämä suuren sotakertomuksen idea, mikä tavallaan näkyy Herodotoksella, mikä näkyy Thukydideellä, mikä näkyy myöhemmin Polybioksella, eli Homeros taustana, niin se
voidaan katsoa, että se tavallaan selittää sen, miksi antiikin historia on niin paljon sotiin keskittyvä. Se kirjoittamisen malli tulee sieltä. Ja sitten toinen merkittävä tausta on luonnonfilosofit. Ja tässä se Miletos, josta jo mainittiin, on hyvin tärkeä paikka, missä tämä ajattelu kehittyy. Ja tässä luonnonfilosofiassa niin on hyvin tärkeää siis kiinnostus luontoon, astronomian, purjehdustaitoon. Eli oikeastaan siellä on mietitty kaikkea sitä, mikä on myöhemmin sitten laitettu luonnontieteiden alle. Eli matematiikkaa, fysiikkaa, kemiaa, biologiaa, tähtitiedettä, kaikkea mahdollista he ovat miettineet. Ja siellä se suuri ensimmäinen nimi on tietenkin Thales, joka oli myöskin kotoisin Miletoksesta. Ja luonnonfilosofiassa siis olennaista on kaikenlainen kriittinen ajattelu, eli hylätään jumalat asioiden selityksenä, siis mytologia asioiden selityksenä. Ei ole sellaista, että Jumala teki jotain, vaan nimenomaan yritetään aina löytää asioille luonnollinen selitys. Ja tähän nyt olen maininnut sitten 3 tällaista tyypillistä kreikkalaiseen mytologiaan perustuvaa selitystä. Että sateenkaari on polku, jota pitkin Jumalatar Iiris laskeutuu maahan. Mutta taas luonnonfilosofit katsoivat, että itse asiassa se on värillinen pilvi, mikä ei ole ollenkaan niin kuin huono ajatus. Miten se myöskin voidaan tulkita. Tai sitten, että merenjumala Poseidon aiheutti maanjäristyksiä iskemällä kolmipiikillä maahan. No, voihan näinkin sanoa silloin, kun ei ajattele asiaa itse, mutta luonnonfilosofit pyrkivät siihenkin. Ja sitten tosiaan tämäkin on aika mielenkiintoinen tämä, että Etnon alla on vangittuna jättiläinen, joka pyrkii vapauteen ja aiheuttaa sen johdosta maanjäristyksiä ja purkauksia. Mutta sitten taas luonnonfilosofit, niin he liikkuivat ihan omassa ajattelussaan, ja eli he pohtivat näitä isoja kysymyksiä, että mistä elämä maalla on saanut alkuunsa, ja he ovat kiinnostuneita fossiileista, ja he ovat ylipäänsä kiinnostuneita luonnon kiertokulusta, kun he näkevät, miten kasvi kasvaa, kehittyy, kuolee, miten kivi rapautuu, miten asiat muuttuvat. Ja se, mikä minua itseäni miellytti kauheasti, kun tutkin nyt näitä luonnonfilosofia, oli nähdä se suuri käytännöllisyys, mikä heillä oli kaikessa työssä, ja nimenomaan aina se oman yhteisön auttaminen, että esimerkiksi yksi näistä luonnonfilosofeista niin pystyi ennustamaan maanjäristyksen ihan niin kuin havainnoimalla ympäristöä, havainnoimalla luontoa, ja tällä tavoin hän pelasti erään spartalaisen kaupungin, koska hän kehotti sen väestöä poistumaan kaupungista ennen järjestystä, ja kansa mietti sitten yön maaseudulla, veti sen pelloilla ja selviytyivät maanjäristyksestä. Ja sitten on tällainen toinen tapaus Sisiliasta, jossa oli kaupungin läpi virtaa vesi, joka kuitenkin seisoo johonkin aikaan vuodesta, ja silloin siinä alkaa taudit kehittyä. Ja sitten tämä luonnonfilosofi keksi kaivauttaa sinne toisen kanaliin, joka tuo sinne lisää tuoretta vettä niin, että se vesi vaihtuu koko ajan. Ja näin se yhteisö vapautui kulkutaudesta. Sitten on tällainen kartta, joka kertoo siitä, miten paljon siihen aikaan matkustettiin. Eli tässä on ideana nyt siis nämä kreikkalaiset ja foinikialaiset koloniat, siirtokunnat. Sehän on ilmiönä kaikille tuttu, ja siis sehän alkaa niin kuin jo 700-luvun aikana, jossa siis haetaan niin kuin tilaa liikaväestölle, toisaalta haetaan hyviä kauppareittejä, halutaan viljellä viiniä, halutaan viljellä viljaa jossain paremmissa olosuhteissa kuin Kreikan karussa maaperässä. Siis tässä punaisella olevat on Foinikian kolonia, ja sitten sinisellä olevat rannikkoseudut, niin ne kuvaavat kaikkia niitä paikkoja, mihin kreikkalaiset sitten lähtivät perustamaan siirtokuntia. Ja myöskin Egyptissä on se Naukratiksen siirtokunta, joka yllätys jälleen kerran on Miletoksen perustama. Ja tämän kartan esittämisessä on nyt siis se idea, että halutaan näyttää se, että kuinka paljon kreikkalaiset matkustivat. Kun siis nämä luonnonfilosofit matkustivat, koska he halusivat tehdä omakohtaisia havaintoja asioista. Ja sitten ylipäänsä kreikkalaiset matkustavat sen takia, että he perustavat siirtokuntia. Eli tätä taustaa vasten, niin sehän ei ole mikään ihme sitten, että esimerkiksi Herodotos myöskin haluaa matkustaa, koska hän tekee vaan sitä, mitä varmasti ovat sadat ja voi sanoa varmaankin tuhannet muutkin kreikkalaiset tehneet. Ja sitten se kolmas työn tausta, jos nyt ensimmäisenä oli Homeros ja toisena olivat nämä luonnonfilosofit, niin kolmantena on sitten logografit. Eli se tarkoittaa tällaista väkeä, joka pyrkii nimenomaan systematisoimaan sitä kreikkalaisten tietoa, keräämään tietoa, mitä he olivat saaneet esimerkiksi näiltä siirtokunnan perustamismatkoiltaan ja löytöretkiltään. Eli pyritään systematisoimaan näitä maantieteiden kuvauksia, ja sitten heitä ylipäänsä kiinnosti laittaa asioita järjestykseen, eli esimerkiksi luoda tiettyjen kaupunkien kuningaslistoja. Eli siis rakentaa niin kuin selkeä listaa siitä, että miten jotain kaupunkia on hallittu.
Ja tässä kaikessa siis pyritään tiedon systematisointiin ja nimenomaan tavallaan kirjoitetaan manuaalia siitä, että minkälaisia alueita ja kansoja on, minkälaisia kansoja kohdataan, kun purjehditaan Välimerellä ja myöskin Mustallamerellä. Ja logograafeista kuuluisin oli Hekataios, joka hänkin oli kotoisin Miletoksesta ja mihin myöskin Herodotos viittaa, ja myöskin Hekataios on siis käynyt Egyptissä. Ja tässä seuraavaksi tosiaan siis sekä Thales että Hekataios, niin he tiedetään, että he ovat ottaneet kantaa Niilin turviin. Ja sitten Thales puolestaan niin on mitannut pyramidien korkeutta. Ja näin ollen siis Herodotos on jonkin sortin luonnonfilosofien ja logografien hengenheimolainen, mitä tulee matkustamiseen, mitä tulee selitysten hakemiseen. Ja nämä asiat, joihin Herodotos ottaa kantaa, mihin esimerkiksi Thales ja Hekataios ovat aikaisemmin ottaneet kantaa, niin siis siinä on selvästi nähtävissä se, että ne ovat olleet aikansa muodikkaita keskustelun aiheita. Ja jotta Herodotos voi ottaa niihin kantaa, niin hänen täytyy tietysti matkustaa myöskin, jotta hän on itse nähnyt sen, jotta hän voi itse muodostaa sitten mielipiteensä. Eli tämä on nyt se tausta, millä me voimme selittää sen, että miten Herodotos pystyy rakentamaan sellaisen järkäleen kuin hänen historiateoksensa on. Ja hänen merittinsä on siis se, että hän aloittaa tällaisen historiankirjoituksen, jossa nimenomaan on kronologia, syiden ja seurausten tunteminen ja pohdinta ja sitten se lähdekritiikki. Ja voi ajatella, että kronologia siinä siis nimenomaan tulee näiltä logograafeilta, jotka olivat tehneet näitä kuningaslistoja. Ja sitten tämä syiden ja seurausten tunteminen, niin sehän on tavallaan sitä luonnonfilosofien ominta tekemistä. Eli asioilla on syy ja asioilla on seuraus, samalla myöskin ihmisen historialla on syy ja seuraus. Ja sitten se armoton lähdekritiikki, jota Herodotos käyttää läpi koko teoksensa, että hän kertoo vaikka minkälaisia tarinoita, mutta hän ei missään nimessä usko niihin kaikkiin, eikä hän myöskään pyydä lukijoitaan uskomaan niihin kaikkiin, vaan niin, hän aina selostaa, mistä tieto tulee ja sitten miten siihen pitäisi suhtautua. Ja nyt sitten, jos halutaan vertailla Homerosta ja Herodotosta, niin tietenkin voidaan ensimmäiseksi todeta se, että Herodotoksella on tällainen paljon laajempi näkökulma, koska hänellä on keskipisteenä Persia, joka on sen ajan maailmanvalta, kun taas Homeros oli kirjoittanut kreikkalaisten historiaa kreikkalaisille. Ja nimenomaan Herodotoksella se keskipiste on Persia, jonka yhtenä valloituksen kohteena on Kreikka. Ja miksi Herodotos haluaa kirjoittaa näin laajasti koko Persian historia siihen saakka ja Persian valloitukset siihen saakka, kunnes tulee persialaisten mielestä sopiva hetki hyökätä kreikkalaisia vastaan? No, siis Herodotoksella on tällainen ajatus, että universaali historia, eli yleinen historia on se, mitä pitää tehdä, koska vain siinä pystytään kunnolla tutkimaan syitä ja seurauksia ja saadaan asioille oikea mittakaava. Ja tämäkin on merkittävä aloitus, koska sitten se näkyy myöhempien antiikin historiankirjoittajien työssä. Että hekin on esimerkiksi Polybios niin katsonut, että nimenomaan pitää kirjoittaa yleistä historiaa. Henkilöhistoriaa tai paikallishistoriaa ei pysty samalla tavalla avaamaan näitä historian suuria kysymyksiä, syitä ja seurauksia kuin nimenomaan mitä yleinen historia tekee. Ja tämä on nyt se Herodotoksen lause, joka on hänen huoneentaulunsa ollut, kun hän on tehnyt tätä työtään, että minä olen velvollinen kertomaan, anteeksi nyt mulla muuten katoaa teidän videokuvan alle osa siitä tekstistä, mä en näe sitä tästä kaikkea, mutta joo, tämä on nyt siis se hänen huoneentaulunsa, jolla hän luonnehtii kaikkia kirjoittamaansa ja sitten, että kuinka siihen tulee suhtautua. Ja sitten jos me menemme tähän Egyptiin osana Persian valtakuntaa, tässä nyt on lyhyt hahmotelma vaan siitä, että miten Egypti ylipäänsä joutuu Persian valtakunnan alaisuuteen. Eli se tapahtui siis Kambysen aikana, eli se tarkoittaa sitä, että 26. dynastia loppuu ja sitten persialaiset on se 27. Hallintokaupungiksi tulee Memphis, jossa satrappi sotajoukkoineen asuu. Ja sitten Egyptistä tulee todellakin uusi tärkeä vahvistus Persian valtakunnalle, nimenomaan tietenkin Egyptin vaurauden takia. Sieltä saadaan verotuloja ja miehistöä ja aluksia Persian laivastoa. Ja sittenhän siinä on tietenkin se, että voi ajatella, että yksi syy, miksi Herodotos haluaa puhua tästä aiheesta Egypti niin paljon, on myöskin se, että koska lopulta jopa siinä Persian selkkauksessa kreikkalaisia vastaan, niin sielläkin on käytetty jollain tavalla kuitenkin mukana egyptiläisiä voimavaroja. Ja sitten Egyptin historia, niin siellähän on monia kapinoita Persiaa vastaan ja välillä egyptiläiset vapautuvat persialaisten vallasta, välillä joutuvat takaisin ja lopullisesti niin Egypti sitten vapautuu, mutta saman tien siirtyy muun vallan alle sitten, kun Aleksanteri Suuri valtaa Egyptin
Aleksanteri Suurihan tulee Egyptiin ennen kuin hän lähtee sitten varsinaisen Persian valtakunnan alueelle kukistamaan Dareios III. Ja tämän jälkeen hän sitten Egyptiä hallitsevat Ptolemaiokset, eli Aleksanteri Suuren kenraalin jälkeläiset, kunnes sitten tulee roomalaisten vuoro. Ja sitten on tämä hyvin mielenkiintoinen kysymys että Herodotoksen Egyptin matkasta, koska Herodotos on siinä mielessä jännä matkustaja, että jos me ajattelemme nykyistä matkustajaa, joka laittaa koko ajan Facebookiin kaiken, mitä hän tekee päivän aikana, niin Herodotos ei sitten vahingossakaan tee sitä. Et me emme tiedä koskaan, että missä hän on nukkunut, mitä hän syö, kenen kanssa hän matkustaa, kenen kanssa hän on jutellut. Me emme tiedä mitään tällaisia juttuja. Eli me voimme vain arvailla sen perusteella, mitä hänen tekstistään löydämme. Siis tämä vuosiluku 459 on se, että sen jälkeen aikaisintaan hän on voinut olla siellä. Se johtuu siitä, että hän kuvaa tietyn taistelun valjenneita luita siellä Egyptin deltan alueella. Eli hän on käynyt jollain taistelupaikalla ja sen perusteella ainakaan sitä aikaisemmin hän ei ole voinut olla sinne. Ja myöskin sitten se kysymys, että miten hän on tullut sinne, niin se on auki. Rannikkopurjehdus on ehkä yksinkertaisin tie. Toinen vaihtoehto, että hän olisi kulkenut maantietä, niin kuin sieltä niin kuin sanotaan Turkista ja Palestiinan rannikkoa alas etelään, tai sitten, että hän olisi tullut idästä aavikon halki, kuten Kambyyseen sotajoukkoinen teki. Mutta tämä ensimmäinen vaihtoehto on luultavasti se mahdollisimman helppo ja luontevin. Eli hän on ilmeisesti tullut sieltä Egyptiin nimenomaan rannikkopurjehdusta käyttäen ja sitten mahdollisesti laskenut maihin. Jos hän on tullut laillisesti maahan, niin nimenomaan sieltä Niilinsuistun Kanovos-Suharan kautta, jossa nimenomaan oli tämä miletoslaisten perustama Naukretiksen kaupunki. Ja se oli se, mihin tällainen laillinen kreikkalaisten kaupankäyntiin vaikuttaminen Egyptissä oli rajattu. Eli siellä kerättiin tulleja ja ylipäänsä haluttiin vähän pitää lukua siitä, mitä kreikkalaiset tekevät siellä. Eli jos hän on saapunut maihin laillista tietä, niin se on ollut sitten tätä kautta. Ja sitten sen Kanovos-Suharan kautta hän on voinut vaihtaa sellaisen alukseen, jota pitkin voi sitten liikennöidä Niiliä pitkin. Ja siitä on sitten alkanut varsinainen liikkuminen Egyptissä. Tässä on nyt sitten toinen tällainen pitkähkö teksti, jossa hän selostaa kaupunkien välisiä etäisyyksiä Egyptissä. Hän kertoo siis paljonko on Heliopolista Thebaan ja sitten päättää sen siihen, että paljonko on Thebasta Elefanttinen nimiseen kaupunkiin. Ja hän antaa nämä tiedot nyt sitten stadioneina, joka on siis tämä kreikkalaisten mittayksikkö. Ja näitä vastaavia etäisyyden kuvauksia on olemassa myöskin, kuten sanoin, niin myöskin sieltä Mustanmeren purjehdusreiteistä ja sitten sieltä varsinaisen Persian alueelta Sardiksen ja Suusan välisestä maantiestä. Ja näiden kaikkien kohdalla tutkijoiden mielenkiinto on tietenkin siinä, että onko tämä vain teoreettista mielenkiintoa vai ovatko nämä omia havaintoja. Persian kohdalla hän puhuu myöskin niistä Persian parasangeista, jotka hän on sitten käyttänyt stadionin mitoiksi. Ja näistähän tutkijat ovat myöskin siis paljon kirjoittaneet näistä etäisyyksistä, että ovatko ne uskottavia. Ja siinä tietenkin asiaa hämärtää se, että jopa silloin jo antiikin aikana niin stadionin mitta oli ilmaistu kovin monella eri tavalla. Eli siinä päästään helposti sellaiseen kertolaskuun, jossa itse asiassa niin ainakin toinen niistä luvuista, joita pitää kertoa, niin se on täysin ilmassa ja koko ajan muuttuva, niin teepä siinä nyt sitten pätevää kertolaskua. Mutta tällaisia joka tapauksessa on yritetty. Ja mitä nyt ylipäänsä tulee tähän Herodotoksen Egyptin matkaan, niin se ensimmäinen kysymys, jonka skeptikko esittää, oli, että kävikö ollenkaan. Ja sitten se sama kysymys on esitetty myöskin tämän Hekataioksen suhteen, joka oli siis tämä logografi. Ja se kävikö ollenkaan kysymys, niin se on oikeastaan sellaista vähän jo vanhaa tutkimustietoa, eli se on sen ajan tietoa, mennään 1800-luvulle, 1900-luvun alkupuolelle, jossa ajateltiin, että yksinkertaisesti merimatka Kreikasta Egyptiin olisi ollut liian vaativa ja sen takia mahdoton toteuttaa ja sen takia eihän Herodotos varmasti käynyt siinä. Mutta nykyisinhän me ajattelemme ihan toisin siitä, että mitä on rannikkopurjehdus antiikin aikana ja totta kai he ovat käyneet siellä. Sitten se seuraava alueen rajaus tulee siitä, että ajattelemmeko me, että hän pysytteli nimenomaan Pohjois-Egyptissä, missä on eniten kreikkalaisvaikutusta. Siis missä hän on aina voinut löytää juttuseuraa ja tukkeja itselleen ja kaikki on siinä mielessä varmasti ollut helppoa. Mutta sitten toisaalta hänen kirjoituksistaan hän ilmenee sitten se, että hän on käynyt Heliopoliksessa, Memphisissä ja Thebassa. Thebassa varsinkin haastattelee pappeja. Ja sitten mahdollisesti siis hänen tekstissään mainitaan myöskin Elefanttine, joskin sen paikkakuvaus ei ole täysin täsmällinen. Mutta siinä on siis
oma ajatukseni on siis se, että me voisimme pitää tätä ensimmäistä koskialuetta rajana, että niin pitkälle kuin Niiliä pitkin pystyy purjehtimaan helposti, niin miksi hän ei olisi tehnyt sitä. Mutta sitten viimeistään sen ensimmäisen koskialueen tullessa, niin se on se raja. Koska Herodotos ei ole mikään sellainen, joka rämpii jossakin kulttuurimaisemien ulkopuolella, vaan hän on selvästi sellainen kulttuurimatkustaja, joka haluaa hyvää seuraa ja tarvitsee oppaita tulkkeja. Ja tietenkin hänellä on koko ajan se suuri lukeneisuutensakin siinä taustalla, että hän on siis aina perehtynyt siihen, mitä Thales tai Heka tai jostain muut vastaavat ovat aikaisemmin sanoneet siitä paikasta, missä hän käy katsomassa jotain. Niin, eli sen perusteella olen niin kuin tässä kirjassa nyt luonnehtinut tätä niin, että ehkä hän on käynyt korkeintaan Elefanttinessa, mutta ei sitten sen etelämpänä. Ja sitten tämä on iso kysymys, että mitkä kaikki olivat hänen intressinsä tutustua Egyptiin. Koska siis ihan hänen historiateostaan varten, niin hän on tietenkin tarvinnut tietää, mikä on Egypti, joka on niin tärkeä tässä Persian valtakunnan dynamiikassa ja taloudessa ja kaikessa, ja miten Egyptin resursseja lopulta käytettiin myöskin lopulta Kreikkaa vastaan. Mutta sitten siinä on sellainen toinen hyvin mielenkiintoinen osa, on siis tämä luonnontieteellinen ja maantieteellinen kiinnostus. Kun Thales on mitannut pyramideja, niin Herodotoksenkin täytyy käydä tekemässä se. Ja kun Hekataios ja Thales ovat antaneet käsityksensä siitä, miksi Niili tulvii, niin sitten myöskin Herodotos tekee ja esittää siitä oman käsityksensä. Ja sitten Hekataios on myöskin käynyt väittelemässä Teeban pappien kanssa ja saanut ilmeisesti hävinnyt sen keskustelun ilmeisesti oikein kunnolla. No, sitten Herodotoskin käy siellä ja hänen kanssaan se keskustelu menee hieman toisin. Mutta tässä näkyy taas tämä luonnonfilosofian näkemys asioihin, että pitää itse mennä paikan päälle keräämään tietoja, ja näin ollen Herodotos sitten pääsee myös esittämään oman käsityksensä asioista. Ja missä se Egyptin kuvaus nyt sitten näkyy tässä Herodotoksen teoksessa, niin sehän on siis, kun hänellä on siis 9 kirjaa, niin se on nyt kirjoissa 2 ja 3 nimenomaan. Ja siitähän heti nähdään, että se ylittää sen mittakaavan, millä hän muuten käsittelee näitä Kreikan ulkopuolisia alueita. Ja on ajateltu, että se on mahdollisesti ollut erillinen suorastaan teos, joka sitten on kuitenkin liitetty tähän. Ja siellä on kaikkia tätä, mitä Herodotoksen teoksessa muutenkin oli, eli maantiedettä, geologiaa, kansatiedettä. Hänellä on myöskin tällainen hauska havainto siitä, että hän on huomioinut, että mikä on naisten asema Egyptissä verrattuna Kreikkaan, koska siellä hän huomaa, että naiset voivat olla mukana julkisessa elämässä, että naisia on torilla käymässä kauppaa, miten niin? Koska kreikkalaisissa piireissä se oli enemmänkin sitten miesten asia ja naiset pysyivät kotona. Ja sitten Herodotoksella on näitä suuria rakennushankkeita, hän siis kuvaa pyramideja ja sitten hänellä puhuu kuvapatsaasta, hän puhuu kanavasta siitä, jonka Dareios kaivautti Niililtä Mustalle merelle. Ja sitten hän käsittelee pappien kertomuksia, Egyptin historiaa, itse asiassa hyvin laajalti, puhun siitä kohta lisää. Ja sitten 26. dynastian historia, siis oli se viimeinen dynastia, mikä oli Egyptissä ennen kuin persialaiset tulevat sinne. Ja sitten nimenomaan persialaisista tämä Kambysen kausi, kuinka Kambyses valtaa Egyptiin ja kuinka hän alkaa hallita sitä. Ja sitten mä olen tähän ottanut muutamia pätkiä, mitkä nyt on erityisen mielenkiintoisia myöskin niin kuin historiatieteen kehittymisen kannalta, eli että puhutaan kuningasluetteloista. Herodotos tekee omanlaisensa luettelon, jossa on siis otos kuninkaista ja hallitsijoista, kaikilta niiltä hallituskausilta, keskeisiltä kausilta, jotka nykyisinkin tunnetaan egyptologiassa. Ja tässä on nyt, mitä Herodotos kirjoittaa, että hänen jälkeensä papit luettelivat kirjastaan 330 muun kuninkaan nimet. Eli hän on käynyt haastattelemassa pappeja, joilla on hyvä kirjanpito. Ja siihen voi nyt vain vertailukohdaksi sitten laittaa tämän, että kun Herodotos siis oli siellä 400-luvulla ennen ajanlaskumme alkua. Ja sitten toisaalta meillä on tämä Maneto, tämä kuuluisa Maneto, jonka luokittelua Egyptin hallitsijoista dynastioihin niin käytetään nykyisinkin egyptologian ajoituksessa. Niin Manetolla tämä luettelo sisälsi 323 hallitsijaa. Ja eksaktit numerot tietenkään tässä eivät ole olennaisia, vaan olennaista on siis se, että Herodotoksella on myöskin ollut erittäin hyvät lähteet tähän ja että hän on päässyt suurin piirtein samanlaiseen lukuun. Se on tietenkin se luku, minkä hänen lähteensä ja oppansa on esittäneet hänelle.
Ja sitten on tämä toinen, joka on hyvin merkittävä historiatieteen kehittymisen kannalta, miten Thebassa, ilmeisesti Karnakin temppelissä Herodotos on käynyt. Ja siellä myöskin hän tuli noteraamaan nämä pappisluettelot, jossa siis temppelin papit nimenomaan esittelivät hänelle kuvapatsaita jokaisesta papista. Ja tällä tavalla, kuinka pitkä on tämä pappien katkeamaton virta, joka siellä on ollut. Ja siinä nyt sitten Hekataios ja Herodotos on ilmeisesti molemmat joutuneet näiden pappien kanssa pieneen, miten sitä nyt sanoisin, haastatteluun siitä. Eli heille on annettu tehtävä, että selostakaa sukupuun 16 sukupolvea taaksepäin. Ja Hekataios epäonnistui siinä sen takia, Herodotos kertoo tämän. Hekataios epäonnistui siinä sen takia, että Hekataios laittoi 16 sitten jo jonkun puolijumalan omiin esi-isiinsä. Ja sitten papit yrittivät selittää hänelle, että ei tarvita mitään puolijumalia, vaan kerro nyt, kuka on sinun 16 esi-isäsi 16 sukupolvessa taaksepäin. Ja kun Hekataios ei tiennyt sanoa siihen mitään, niin hän vaan ilmeisesti on vängännyt, että siellä on täytynyt olla joku puolijumala. Herodotokselle hänen oman kertomuksensa mukaan on esitetty sama kysymys, mutta hän oli sitten vaiti. Hän ei edes yrittänyt vastata ilmeisesti, koska ei hänkään tiennyt, että ketkä hänen esi-isänsä ovat 16 sukupolvea taaksepäin. Mutta sen sijaan niin hän pystyi ottamaan vastaan tämän pappien opetuksen ja viisauden tässä asiassa, eli sen, että ihmisen sukupuu niin voidaan täyttää kokonaan henkilöillä, tarvitsematta lisätä missään kohtaa esi-isiksi jumalia. Ja tästä tulee tämä suuri historiankirjoituksen oivallus, että ihmisen historia on kokonaan ihmisen historia. Ja esityksen päätteeksi esitän 2 tällaista Herodotoksen hutia ja sitten keskustelua siitä, että mikä ne aiheutti. Siis Herodotoksen merkitys tietenkin antiikissa jo on ollut valtava sen takia, että sitä on luettu niin paljon sit seuraavina vuosisatoina, joten jos Herodotos on saanut jotain oikein kerrottua, se on tärkeää, mutta toisaalta jos Herodotos on erehtynyt, niin kuin näissä parissa esimerkissä aika pahastikin, niin sit siitä on seurannut, että seuraavat vuosisadat niin on ollut täysin väärää tietoa liikkeellä. Eli tässä puhutaan nyt tästä Keopsista, joka oli pyramidin rakentaja, että hän olisi syössyt maan täydelliseen kurjuuteen ja vaatinut egyptiläisiä tekemään itseään varten työtä ja kaikkea tällaista. No, eli siis Herodotoksella on nyt sitten, kun Herodotos kertoo tällaista, niin sillä on ollut siis hyvin huono vaikutus siihen, miten asiasta on ajateltu myöhemmin antiikin aikana, ja oikeastaan siis vaikka tultaisiin modernille ajalle saakka. Koska ei ole vaikeaa edelleenkään löytää sellaista kirjoitusta jostain, varsinkin netin syövereistä, jossa väitetään, että pyramidien rakentaminen oli orjatyötä. Se on itse asiassa siis Herodotokselta tuleva ja virhe. Ja nykytutkimuksen mukaan mehän tiedämme, että siis pyramideja rakennettiin nimenomaan 4. valtakunnan resurssien mukaan ilman, että niillä niin kuin tuhottiin valtakunnan taloutta ja oli ammattilaiset vartavasti tekemässä sitä ja kaikki oli hyvin organisoitu. Ja nyt se kysymys, tässä tietenkin on jo vähän isoa asiaa, monimutkaista asiaa, mutta siis kysymys on se, että mitkä olivat Herodotoksen lähteet tähän. Niitä hän ei missään kohtaa mainitse. Ja sitten toinen kysymys, että miksi Keopsia mustamaalataan. Ja sellaisella tiedon nyt tutkimuskirjallisuudesta löysin, että keskivaltakunnan aikaisissa papyruksissa ja muutenkin siis Egyptin kirjallisuudessa niin esiintyy kielteistä suhtautumista vanhaan aikaan. Ja tämän haluaisin nyt esittää teille sen kysymyksen, että osaatteko kertoa miksi? Koska joku tällainen tausta tässä nyt on, että kuka on Herodotosta informoinut tällä tavalla ja miksi siitä on sitten seurannut näin suuri väärinkäsitys. Ja sitten on tämä viimeinen huti, joka koskee Kambyseistä, joka siis valoitti Egyptin. Ja tämä koskee nyt siis tätä, kun Kambyses on ensin tullut Egyptiin, ottanut sen valtaansa, asettunut Memphikseen ja sitten lähtee sotimaan niin kuin Egyptin eteläpuolelle oikeastaan. Ja tämän kertomuksen mukaan, mikä tässä nyt on esillä, niin Herodotos väittää, että ollaan täysin valmistautuneita ja valmistautumattomia ja ei oikein tiedetä, mitä ollaan tekemässä ja ruokavarat loppuvat kesken ja sitten sotilaat syyllistyvät jo suurin piirtein toistensa syömiseen ja vasta siinä kohtaa sitten niin Herodotos ymmärtää, Kambyses ymmärtää, että nyt on paras palata takaisin. Eli tässä on nyt taas tällainen aihe mahdottoman huonolle, miten sitä nyt sanoisi, huonolle maineelle, mikä Kambysellä sen jälkeen sitten on ollut antiikin aikana. Mutta jos puhutaan siitä, että mistä oikeasti oli kysymys, niin siellä luultavasti on ollut taustalla se, että on haluttu päästä tänne Kushin kuningaskunnan kaupunkeihin. Ja myöhemmin tiedetään, että myöskin nämä
kaupungit tai ylipäänsä tämä alue, niin että sieltä on sitten saatu verotuloja Persian valtakuntaan. Eli jotain onnistunutta sillä sotaretkellä on kuitenkin saatu aikaan. Mutta siis Kambyses kuvataan, siis Herodotos kuvaa hänet tällaisena hyvin epävakaana ja myöskin egyptiläisten uskontoa loukkaavana, että hän olisi sitten tältä sotaretkeltä palattua niin seuraavaksi niin surmanut Apissonin, joka on siis tavallaan egyptiläisten uskonnon näkökulmasta aivan järjetön teko ja olisi varmasti saanut aikaan kapina. Ja kuitenkin arkeologian lähteiden perusteella tiedetään, että sellaista ei ole käynyt, vaan että nimenomaan Kambyses on ollut hyvin egyptiläisten uskontoa kunnioittava ja kaikkia säädöksiä noudattava. Ja nyt me tullaan tähän kysymykseen, miksi Herodotoksella on näin kaksijakoinen kuva tästä Kambysen kaudesta. Koska toisaalta nimenomaan, siis paitsi arkeologian lähteistä, niin myöskin Herodotoksen omista maininnoista, niin me voimme rakentaa kuvan tällaisesta moitteettomasti hoidetusta hallintokaudesta, ja todellakin suurin osa sen tiedosta tulee kaiken lisäksi Herodotokselta. Eli voidaan lähteä liikkeelle esimerkiksi siitä, että kun kruununprinssinä Kambyses hallitsi Babylonin kaupunkia, niin siltä ajalta ei ole tietoja mistään ongelmista. Päinvastoin tiedetään, että hän sielläkin noudatti paikallisen uskonnon vaatimuksia tarkasti. Ja hänen isänsä Kyros valitsi hänet seuraajakseen, ja valtaan nousu on ollut täysin ongelmaton, eli ei ole ollut mitään kapinaa ainakaan sikäli kun tiedämme, niin se vallanvaihto on ollut sujuva. Ja sitten tämä Persian armeija, kun se tuli siinä Niemimaan läpi Egyptiin, niin siinä on ollut paljon logistiikkaa ja diplomatiaa ja kaikkia sovittuna valmiiksi. Arabiheimot ovat avustamassa ja antavat vettä ja luultavasti myöskin ohjeita siitä, miten sieltä aavikon läpi tullaan. Ja sitten kun egyptiläiset kohtaavat tai ylipäänsä saavat tiedon siitä, että persialaiset on tulossa, niin Egyptin laivasto ei lainkaan toimi persialaisia vastaan. Ja Herodotos puolestaan kertoo, että armeijan loikkarit antoivat tietoja persialaisille. Herodotos mainitsee tietysti erityisesti erään kotikaupungistaan Halikarnassoksesta kotoisin olevan loikkarin ja kertoo, kuinka tämä siirtyi egyptiläisten puolelta persialaisten puolelle. No, joka tapauksessa tällaisetkin tarinat, niin nehän kertoo vain siitä, että persialaiset on tehneet kotiläksynsä hyvin ja ovat erittäin hyvin valmistautuneita tähän valloitukseen. Ja sitten siellä rannikolla tai sanotaan Pohjois-Egyptissä joka tapauksessa on tämä Pelusionin taistelu 525 ja sen jälkeen Egypti sitten alkaa olla persialaisten hallinnassa. Eli kaikesta voidaan ajatella, että se logistiikka ja tiedustelu, mikä on tarvittu taustalle, niin se on toiminut. Ja sitten Kambyses, mitä hän saa aikaan omalla kaudellaan muuten, no siis hän perustaa Persian laivaston. Lähinnä ensin foinikialaisalusten varaan, se oli tietenkin tyypillistä, koska Persia sisämaan valtiona, niin sillähän ei muuten voi olla laivastoa. Foinikialaisalusten määrä on niin suuri, että Herodotos monessa kohdassa itse asiassa puhuu persialaisten laivastosta foinikialaislaivastona. Se on niin kuin tällainen vaihtoehtoinen termi, kun hän haluaa käyttää vaihtelua tekstissä. Ja sitten tosiaan Memphisestä tulee se pääkaupunki, josta johdetaan tätä Egyptiä Persian satraappikuntana. Ja nyt sitten päästään tähän kysymykseen siitä, että miksi jotkut Herodotoksen tiedot ovat kuitenkin vaikuttaa ihan järkeviä, ihan oikeita. Kambysen toiminta on järkevää ja niin kuin hyvin organisoitua ja suunniteltua, mutta sitten ilmeisesti on ollut tällaisia vihamielisiä lähteitä myöskin. Ja taas olemme siinä tilanteessa, että Herodotos ei niitä erittänyt. Tutkimuskirjallisuus antaa muun muassa tällaisen selityksen, että temppelien papisto silloin, kun Kambyses on tullut valtaan, että Kambyses olisi siellä toteuttanut sen kokoisia reformeja, että temppeleiden varallisuuteen olisi kajottu tai muuten vaikutusvaltaan olisi kajottu tai verotusoikeuteen tai johonkin muuhun vastaavaan. Ja tällä tavalla niin papisto olisi ollut hyvin tyytymätöntä. Se on tietenkin sinänsä mielenkiintoista, koska sen Kambysen tulon ja reformin ja sitten taas Herodotoksen tulon välillä on sentään 70 vuotta, eli se täytyy olla sitten tällainen jo, niin kuin ei ole yhtään silminnäkijä, joka voisi todistaa mitään siitä, mitä temppeleille on tapahtunut, vaan se on tällainen, niin se on sitten jo niin kuin tavallaan perimätietoa, mitä Herodotoksella siellä kerrotaan. Ja sitten tutkimuskirjallisuudessa verrataan tätä Henri VIII uskontoreformiin, ja sitten voi tietenkin kysyä, että onko tämä vertaus toimiva. Ja sitten on tietenkin tällainen mahdollisuus, että tämä kauhutarina Kambysesta, miten Kambyses kohtelee sotilaita ja alaisia ja egyptiläisiä ja kaikkea muuta, niin ehkä se toimii Herodotoksella vain tällaisena opetuksena itsemäisestä despotiasta, jonka kreikkalaiset ovat täpärästi välttäneet. Koska muutenhan niin Herodotoksen teoksessahan on jatkuvasti tällaisia pieniä viittauksia tähän
persialaisten julmuuteen, joka tietenkin näkyy myöskin siinä, että miten tämä Herodotoksen oma sukulainen oli surmattu ja miten siitä seurasi Herodotoksen perheen maanpaku ja kaikki tämä. No, tässä tämä ja lopetan ja kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitoksia, tämä oli todella kiinnostavaa. Kiitos kovasti. Ja tämä on erittäin myös mielenkiintoista ja mä tässä heti itse asiassa käytän tilaisuutta hyväksi ja vastaan ehkä osittain omasta puolestani, mutta mä olen tässä työstänyt suomenkielistä versiota Barry Kempin teoksesta Muinainen Egyptierään sivilisaation anatomia, ja Kemp oikeasti mainitsee myös tämän Keopsin huonon maineen jälkipolville. Aha. Siis se ei ehkä itse asiassa välttämättä, siis se voi olla, että se on jo vanhempaa perua kuin keskivaltakunnan aikaista, koska siis Kemp viittaa Papyrus Westghariin, joka niin kuin myyttisesti sijoittuu sinne 5. dynastian alkuun, joka tavallaan kuitenkin kertoo vanhoista ajoista. Okei, se on varmaan kopioitu tai kirjoitettu luultavasti muistiin siis keskivaltakunnan aikana, mutta siis se ei ollut tavallaan vanhat sinänsä, koska Kempin mukaan itse asiassa oikeasti Snefru oli semmoinen siis Keopsin edeltäjä, joka rakennutti ensimmäisiä pyramideja, oli tämmöisen hyvän hallitsijan maineessa, ja Keops jostain syystä oikeasti huonon hallitsijan maineessa, oikeasti jo Papyrus Westgharissa. Kemp vaan toteaa täällä, että vaikka Khufu tai Keops tuli kuuluisaksi julmuudestaan ja ylimielestään, niin että se, mistä tämä kaikki johtui, emme ehkä koskaan pysty sanomaan, että oliko tämä oikeasti niin, että siis Keops oli luonteeltaan julma, vai onko tämä vain kuvitteellista seurausta siitä, että hän rakennutti sen kaikkein suurimman pyramidin. Ja siksi hänen jälkipolvet sitten suhtautuivat kriittisesti. Mutta tosiaan niin kuin siellä vanhan valtakunnan aikana on myös niin kuin ihan tällaisia niin kuin hyvän hallitsijan arkketyyppejä. Mutta siis tässä kohtaa tulee mieleen, että kyllä se, niin kuin se Herodotoksen käsitys tästä asiasta oikeasti perustuu hänen lähteisiinsä. Ja sitten nämä lähteet on olleet jo egyptiläisiä lähteitä, joita papisto on kopioinut jo siinä vaiheessa monta sataa, jollei 1000 vuotta. Et siis, vaikka me ehkä voimme syyttää Herodotosta Keopsin huonosta maineesta, niin voi olla, että se ei ollut hänen keksintönsä. Niin, ja siis jos ajatellaan lähdekritiikkiäkin, että hän tulee ulkomaalaisena vieraaseen maahan, niin miten ihmeessä hän voisi niin kuin näin vanhaa tietoa niin kuin pystyä analysoimaan ja muuttamaan? Niin. Tai näkemään sen läpi. Täsmälleen, joo. Mutta varmasti tässä itse asiassa chatissa jo kiitetään valtavan mielenkiintoisesta ja ajatuksia herättävästä esityksestä, ja siis jos joku haluaisi laittaa chattiin kysymyksen, niin siis, tai nyt on nimittäin sellainen tilanne, että kun meitä on täällä kuitenkin edelleenkin yli 20 läsnä, niin en pystynyt seuraamaan, vaikka te laittaisitte sinne, niin kuin heiluttelisitte käsiänne, jos teillä on jotain kysyttävää, niin jos haluaa Kristalta kysyä jotain, niin kannattaa nyt itse asiassa käyttää tilaisuutta hyväkseen ja laittaa sinne chattiin. Jos ei muuta, niin tieto siitä, että olisi joku kysymys, niin mä voin sitten antaa puheenvuoron. Se, minkä takia tämä Kambyseen huonomainen, niin se, mistä se sitten tulee, niin siis voisiko sekin tulla sitten esimerkiksi persialaisista lähteistä? Onko meillä mitään tietoa siitä, että minkälaisia persialaisia lähteitä Herodotoksella oli käytettävissä? Toi on muuten hirveän hyvä näkökulma, ja toihan liittyy siis siihen, että Dareios ilmeisesti on se, joka murhaa Kambyseen, koska Kambyseeshän kuolee epäselvissä olosuhteissa. Ja siihen liittyy se Dareioksen stela, tai siis se valtava kalliokirjoitus, jossa hän selittää melkoisen tarinan. Se on ihan yhden Agatha Christien murhamysteerin arvoinen tarina sinänsä. Että niin toi voisi olla tietenkin, joo. Että Kambys ei millään tavalla pysty olemaan itse vastuussa kaikesta omasta maineestaan. Vaan. Miia Meri on pyytänyt saada kommentoida juurikin tätä aihepiiriä. Ole hyvä, Miia. Joo, siis musta tuntuu, että mä oon ihan hutipäin jutus tässä, mutta siis
Mulla ei siis minkäänlaista tietoa asiasta. Tämä on niin kuin menee mun osaamisesta tälleensä, kun mennään myöhäiskaudella. Mutta siis mulla tuli vaan mieleen, että musta kuulostaa jotenkin niinku sellaisista tarinoista, mitä niinku tuosta Amasis toisesta kerrottiin. Niinku. Mutta mä en tiedä, sekoitanko mä nyt, kun mun mielestä siitä Amasis toisesta kerrottiin jotain semmoisia, että se on niinku kännissä säheltää siellä sun täällä Faaraona. Niinku sellaisia tarinoita, jos mietin, että voiko tässä olla jotenkin, että niinku Amasis toinen ja Kambyses toinen mennyt papeilla sekaisin tai jotain. Ainoa, mitä mä niinku keksin. Ja sitten mitä taas tulee siihen Aasin, vai mikä se nyt oli, ei se Aasin murha, mutta se joku pyhä eläin, niin sehän on niin kuin Antaxerxes tuosta, eikö kolmannesta kerrottu semmoista, mutta sehän tulee vasta jälkeen, eikö tuu? Tulee. Niin ei se sitten voi siihenkään liittyä, ellei tässäkin ole semmoista, että historia menee niin kuin sekaisin jo itsensä kanssa. Mutta onhan se Rooman keisareillakin niin, että jos joku on oikein paha ja ilkeä, niin sitten mielellään ne samat jutut voidaan kertoa jostain toisestakin sopivan tilanteen tulee. Eikä siitä kukaan jälkeenpäin ota selvä. Mutta hei, mun kysymys oli semmoinen. Muistanko mä ihan väärin, että nämä Herodotoksen historiakirjat, että ne on niinku säilynyt vain kopioina meille? Vai ajattelenko mä nyt jotain toista? No siis nehän on 900-luvun papyrus, tai siis pergamenttitekstejä, mitä on olemassa. Onko niitä nyt Roomassa ja Firenzessä erilaisissa kirjastoissa? Et se on niin kuin se vanhin, kun sitä on kopioitu antiikista lähtien, niin ne on ne vanhimmat versiot, mitä on olemassa, 9 kappaletta. Ja niistä on sitten sopivin filologisin keinoin muokattu tämä nykyinen käytössä oleva tieteellinen teksti. Nehän ainakin niin kuin Egyptin osalla niissä kopioissa muistaakseni on just niin kuin jonkin verran eroavaisuuksia, mutta nekin on niin kuin just semmoisia niin kuin, tiedätkö, niitä välikausilta, jolloin me ei oikein tiedetä, mitä tapahtuu. Joo. Just sellaista, niin kuin, että montako vuotta siellä tapahtuu ja miten monta kuningasta. Tämä on niin kuin mun ainoa, mitä mä siis tiedän Herodotoksen, niin tämä on mun mielestä jotain semmoista, mikä niin kuin, sellainen, että mikä niistä olisi niin kuin luotettavin versio, vai pystyykö sitä tietämään niistä kopioista? Siihen mä en osaa vastata, koska mä en ole itse ruvennut vertaamaan niitä kopioita tätä kirjaa varten, vaan käytin nyt sitä virallista tieteellistä versiota. Mutta voisi tietenkin erikseen katsoa sitten just tätä kysymystä varten. Mutta en tiedä, että onko sillä merkitystä siis just tämän Kambyses-kysymyksen kannalta esimerkiksi, koska luulisin, että ne, jotka ovat tehneet virallisen version, niin olisivat myöskin ottaneet sen huomioon. Joo, ja sitä paitsi Kreikan kirjallisuudessa itse asiassa, vaikka toki kaikki on säilynyt kopioina, ja onhan meille Egyptin kirjallisuuskin on säilynyt meille kopioina. Se on vaan vähän toisenlaista luonteeltaan, kun usein meillä on siis tavallaan, meille ehkä välttämättä, no esimerkiksi alkuperäisestä Sinuhen tarinasta toki meillä on useampia versioita. Ja sitten niistä voidaan yhdistellä niin sanottu kriittinen editio myös muinaisen Egyptin kirjallisuudessa, mutta usein tilanne on se, että se on se tasan tarkkaan yksi papyrus tai joku, mikä meillä on säilynyt Egyptin kirjallisuudesta, ja se on mahdotonta tehdä kriittistä editiota siitä, vaan siis sä teet vaan sen yhden julkaisun editio Prinkepsin, ja sitten sitä voidaan korjailla toki ja verrata muihin vastaavan tyyppisiin teksteihin esimerkiksi näin poispäin. Mutta siis kyllä se itse asiassa Herodotoksen kohdalla, siis jos mennään siihen tekstikritiikkiin ja siihen, miten se on syntynyt se kriittinen editio, niin siis kyllä se nyt sinänsä on varmasti aika luotettava. Et siis se on se Herodotos, joka meille on säilynyt. Vähän samalla tavalla kuin Papyrus Westcar on se Papyrus Westcar, joka on meille säilynyt. Ja siis eikö Herodotoksen tekstihän oli jo ensimmäisiä niitä, mitä ruvettiin sitten painamaan. Ja sitten oikeasti kopioimaan ja levittämään. Ja siinä mielessä niin se on alusta saakka ollut, kun se on ollut suuren yleisön käytössä niin sanotusti, niin se on aina niin kuin alusta saakka herättänyt suurta mielenkiintoa, ja sen kimppuun on heti hyökätty, että onko tämä ja tämä yksityiskohta uskottava. Että siinä mielessä sitä tekstikritiikkiä on harrastettu sen suhteen jo satoja vuosia. Joo. Mä en näe chatissa mitään muita kysymyspyyntöjä tai kommentteja. Mun täytyy sanoa, että mä olen ihan samaa mieltä tästäkin. Tämä oli erittäin kiinnostava ja valtavan ajatuksia herättävä esitelmä. Tämä oli oikeasti todella mukava saada meidän ohjelmaamme tämä esitelmä.
Nyt vielä kerran, jos jollakulla on jotain kysyttävää, kaikki on vielä selvästi kuulolla, niin sinne chattiin voi laittaa pyynnön. Kaikki ovat aivan hiljaisuuden, luulen melkein, että tässä, koska tässä kuitenkin tavallaan niin kuin egyptologinen tietotaito ei ehkä ole ihan siis niin kuin parhaimmillaan tässä, vaikka esititkin meille näistä kysymyksen näistä, että miten egyptiläisten lähteiden kannalta näitä ehkä voitaisiin ajatella, niin me otamme sinun sanasi annettuna ja suurella mielenkiinnolla haluamme varmasti lukea lisää Herodotoksesta ja sanoit tuossa ennen esitelmän alkua, että tämä alkaa olla kohta loppuun myyty tämä sun kirjasi. Että, siinä mielessä kannattaa oikeasti, siis jos verkosta ei enää saa tilattua, niin kannattaa seurata sitä, että olisiko jossain ihan kirjakauppojen kirjahyllyllä vielä olemassa Kristan kirjaa Herodotoksesta, jos ei se vielä satu olemaan omassa kirjahyllyssä. Niin nyt vaan kaikki sankoin joukoin ostamaan viimeiset kappaleet. Ja sitten me toivomme, että jos ne loppuu kesken, niin sitten Krista sopii kustantajan kanssa, että otetaan tästä toinen painos tästä kiinnostavasta tietokirjasta. Mä tiedän, että täällä on itse asiassa on jo sekä e-kirjaa että äänikirjaa sanotaan täällä, ja joku on jo kuunnellutkin kirjan ja on ollut erittäin tyytyväinen, siellä on ollut paljon tietoa. Mä kysyisin vielä yhden, en tiedä onko tämä lyhyt kysymys, mutta siitä Herodotoksen reitistä ja siitä, että hän varmaan ehkä purjehti rannikkopurjehduksella ja sitten vaihto Naukratiksessa Niili-alukseen, niin osaat varmaan sanoa ihan lyhyesti, että minkälaisia ne oikeastaan oli ne alukset, joilla tuohon aikaan sitten purjehdittiin esimerkiksi Välimerellä. Onko se olisi kestänyt tuolta Halikarnassoksesta? Siis ei varmaankaan, siis Aleksandria ei ollut tuossa vaiheessa vielä olemassakaan, mutta siis esimerkiksi Pelusioniin, jos olisi rannikkoa pitkin purjehtinut. No siihen ei pysty niinku suoraan sanomaan mitään päivämäärää, vaan siis se on niinku ajatuksena tietenkin niin, että jos sä lähdet vaikka sieltä Halikarnassoksesta liikkeelle, niin sä olet purjehtinut rannikkoa pitkin, ja siellä on tietenkin ollut paljon sellaisiakin pieniä kaupunkeja ja kyliä ja satamia, joita tässä ei lue. Ja se rannikkopurjehdus on nimensä mukaisesti ollut sitä, että mennään rannikkoja pitkin, ja aina niin kuin maamerkkinä toimii joku kivikallio tai joku puu, eli aina tiedetään missä ollaan, eikä mennä avomerelle. Ja silloinhan se purjehtiminen tietenkin kestää, mutta toisaalta se on aina turvallista. Myrskyn sattuessa päästään suojaan, ja sitten tietenkin kaikki, mistä saadaan juomavettä ja ruokaa ja missä nukutaan, niin se on sitten yleensä niin kuin mennään maihin. Ja sitten myöskin sitä, että matkustajat ovat voineet niin kuin poistua jokaisessa satamassa, jos haluavat, tai jos he haluavat, niin menevät pidemmän matkan, ja samaten kauppatavaraa on voitu kuljettaa vain yhdestä kylästä ja kaupungista toiseen, tai sitten pidempiä matkoja. Että sekin on vaikea sanoa, että onko olemassa ollut edes mitään linjaa, joka kulkisi niin sanotusti Halikarnassoksesta Pelusioniin, vaan luultavasti siinä on vaan menty aina satamasta satamaan ja sitten satamassa käyty kyselemässä, kuka on seuraavaksi menossa etelään ja pääseekö mukaan. Eli se on menty ihan sen ehdoilla, että miten niitä on. Ja sitten tietenkin tämä antiikin aikainen purjehduskausi pitää ottaa huomioon, että vain oikeastaan huhtikuun ja korkeintaan lokakuun välillä on uskallettu merelle, koska muutenhan myrskyt ja huono näkyvyys tekevät siitä aivan liian vaarallista. Mutta tosiaan tästä Herodotoksen kertomuksesta hän ei ilmene siis se, että kauanko aikaa hän on käyttänyt mihinkin asiaan. Ja kun hänellä esimerkiksi on Sidonin ja Tyroksen kaupungeista ja siellä Foinikian rannikolla, hän puhuu niistä eräässä toisessa yhteydessä, niin siitäkään ei ilmene se, että onko hän havainnut niitä sillä matkalla, kun hän oli menossa Egyptiin. Koska hän on kirjoittanut sen asian niin tavallaan monimutkaisesti ja mielenkiintoisesti siihen kirjaansa, että siinä ei että hän itse ei ole sen kirjan päähenkilö ollenkaan, vaan nimenomaan ne asiat, joita hän haluaa selostaa lukijoille. Niin, siis jos puhutaan ihan virjalaivoista, mitä tiedetään, että Aleksandriasta Roomaan on aikanaan mennyt sitten keisariajalla, niin silloinhan se on mennyt niin kuin Palestiinan rannikkoa ylös ja sitten niin kuin Turkin rannikkoa ja niin edelleen. Ja silloinhan puhutaan ehkä niin kuin päivistä tai viikoista korkeintaan, että on päästy perille, mutta silloinhan me puhutaan nimenomaan
maata vasten tilannetta varten rakennetuista erikoisaluksista, joiden ainoa tehtävä on hoitaa se rahti pikaisesti Roomaan, jossa on nälkäinen miljoonainen väestö, joka tarvitsee sitä. Ja tietenkin tällainen rannikkopurjehdus nyt tuohon aikaan, siis 400-luvulla, niin nehän on olleet siis puisia aluksia, joissa on neliskanttinen purje keskellä ja sitten enimmäkseen purjehtimalla on menty, jonkinlaisia airojakin ehkä löytyy ja mahdollisesti on jollain tavalla suljettu kansi, mutta suurin osa kannesta on luultavasti voinut olla ihan avointa. Ja sitten jos kannen alla on tilaa, niin siellä on sitten voitu pitää lastia. Ja tavallaan, että luultavasti lastia ja sitten nämä ihmiset, niin kaikki ne ovat vaan majoittuneet jotenkin sinne kannelle ja sitten mennään. Ja tietenkin aina säätilan ja olosuhteiden mukaan ja sen mukaan, mihin tarvitsee pysähtyä seuraavaksi. Niin ja aina kannattaa myös muistaa se, että itse asiassa kun me ajatellaan, että okei, jos kirjoittaisin matkakertomuksen siitä, että kun kävin joululomalla Kanarian saarilla, niin toki sitä ajattelee, että sinne mennään ja sitten siellä ollaan ja tehdään muistiinpanoja ja sitten tullaan kotiin ja kirjoitetaan se muistiin. Itse asiassa ei Herodotos varmaan näin tehnyt, vaan hänellä oli varmaan kirjoitusvälineet koko ajan mukana ja sitten jos tuli myrsky ja hän jäi Tyyrokseen vähän pidemmäksi aikaa, niin hän saattoi siellä kirjoitella. Niin, ja jatkaa matkaa, kun myrsky laantuu ja tällaista. Niin. Kyllä, ja siis Herodotoksella nimenomaan on ollut se, että hän on niin kuin ilmeisesti ollut äärimmäisen älykäs, toisaalta ilmeisesti äärimmäisen rasittava siinä, että hän koko ajan sitten kysyy ihmisiltä kaikkia. Eli aina jos hän pysähtyy jossain, niin hän halusi aina tietoa jostain asioista, ja hänellä on paljon näitä kohtia, joissa hän selittää, että kreikkalaiset sanovat näin, foiniikkialaiset sanovat näin, persialaiset sanovat noin. Että hän ei niin kuin yksilöi henkilöitä, mutta joka tapauksessa hän selittää näitä. Siis siihen samaan kysymykseen niin hän voi löytää ainakin 3 eri kansallisuuden vastauksen. Ja miten hän on näitä tietoja hankkinut, niin kai se on niin, että jokaisessa kohtaamisessa, kun hän jossakin on ja tapaa ihmisiä, niin sitten hän esittää näitä kysymyksiä. Eli hänellä on kysymykset valmiina ja lisää syntyy sitä mukaan, mitä hänelle vastataan. Ja mitä hän näkee jossain kaupungissa, siitä hän saa idean mennä johonkin toiseen kaupunkiin katsomaan saman jumaluuden temppeliä. Ja niin. Mutta tosiaan niin se koko se aika niin kuin perspektiivi on tässä auki, että paljonko aikaa hän on käyttänyt matkoihin edes sen mukaan, että montako vuotta. Niin me emme todellakaan tiedä. Näin, mutta olemme kuitenkin tyytyväisiä siitä, että meille on säilynyt Herodoksen valtava työ, koska tosiaan sitten nämä varhaisemmat lähteet, joita hän on käyttänyt, eivät välttämättä aina ole säilyneet. Eihän edes Manethon historiateos ole meille sellaisenaan säilynyt, että se on osittain rekonstruoitu myöhemmistä sitaateista, mutta sen mukaan tosiaan edelleenkin edetään näissä hallitsijasuvuissa ja muissa. Ei ole ilmestynyt chattiin yhtään muuta kysymystä eikä mitään muutakaan, jotenka kommenttia, niin että eiköhän me tässä vaiheessa oikeasti kiitetä kovasti Kristaa esitelmästä. Tämä oli erittäin mielenkiintoista.